Design-arkiston Monet muodot 10-vuotisjuhlanäyttelyn näyttelyvideo osa 2. Jokaisella muotoilijalla on tarina kerrottavanaan. Design-arkiston Monet muodot näyttelyn tarkoituksena on avata ihmisille luovan työn taustoja ja tehdä muotoilijoiden työtä tunnetuksi. Näyttelyssä esillä olevien suunnittelutöiden yhteydessä kerrotaan niiden taustoista. Monet muodot näyttely on Design-arkiston 10-vuotisjuhlanäyttely ja näyttelyä sekä sen virtualisointia on tukenut Taiteen edistämiskeskus. Röntgenlaitteen ohjauspöytä BR1001 vuodelta 1973, suunnittelijat Juhani Salovaara ja Heikki Kiiski, valmistaja Valmet Oy, instrumenttitehdas. Röntgenlaitteen ohjauspöydän projekti liittyi kansallisen terveyskeskusverkoston rakentamiseen, jossa edellytettiin, että jokaiseen terveyskeskukseen sijoitetaan perustutkimuksiin soveltuva röntgenlaitteisto. Röntgenlaitteen ohjauspöydän kanssa suunniteltiin myös potilastutkimusteline. Monialaisessa ja käyttäjälähtöisessä kehittämistyössä muotoilijat perehtyivät hoitajien työhön laboratoriossa. Ohjauspöydän ergonomiaa kehitettiin sekä työasentojen ergonomian että käytettävyyden, erityisesti havaintopsykologian näkökulmista. Käytettävyyteen keskityttiin siksi, että röntgenlaitteen ohjaukset tapahtuivat digitaalisella näppäimistöllä. Ohjauspöydän valaistut näppäimet ja painikkeet ryhmiteltiin havainnollisesti kuvaustehtävien etenemisen perusteella. Röntgenlaitteen ohjauspöytä oli käytössä 1990-luvun lopulle saakka ja sen innovaatioita kopioitiin muiden valmistajien toimesta. Elementto ympäristötuotesarja vuodelta 1982, suunnittelija Ulla-Kirsti Junttila, valmistaja Lemminkäinen Oy. Elemento ympäristötuotesarja perustuu Ulla-Kirsti Junttilan kilpailutyöhön, jonka hän teki vuonna 1981 Lohja Oyn järjestämään kilpailuun. Kilpailussa haettiin uusia betonin käyttöideoita. Kilpailutyö käsitti betonisen ulkokalustesarjan ja se sijoittui jaetulle ensimmäiselle sijalle. Lohja Oy ei ollut kiinnostunut ottamaan sarjaa tuotantoon, jolloin Junttila tarjosi sitä Lemminkäinen Oylle. Tästä alkoi pitkäaikainen yhteistyö suunnittelijan ja Lemminkäinen Oyn välillä. Elementto ympäristötuotesarjan perustan muodostavat betonirakenteiset ulkokalusteet. Sarjaan kuuluu myös 400 x 400 mm betonilaatan moduuliin perustuvat tukimuuri- ja ympäristöelementit, kuten istutusreunukset ja pollarit. Mikkelin keskussairaalan sisustus- ja kalustesuunnittelu vuosina 1982 ja 1984. Suunnittelija Yrjö Vegelius. Mikkelin keskussairaalan vuosina 1982 ja 1984 toteutetun laajennuksen sisustus- ja kalustesuunnittelua johti sisustusarkkitehti Yrjö Vegelius. Koska sairaalat ovat valtavia organisaatioita, jotka rakentuvat ihmisten erilaisten tarpeiden ympärille, on sisustussuunnittelijan kyettävä luomaan hoitotyön onnistumiselle ammattitaitoiset ja ihmisen mittakaavalle sopivat puitteet. Sairaalasuunnittelussa lähtökohtana on aina toiminnallisuus. Design-käsite kuuluu lähinnä kalusteiden laadun viimeistelyyn. Mikkelin keskussairaalan laajennuksen sisustussuunnittelu vaati satoja tila- ja kalustepiirustuksia, jotka vielä 1980-luvun alussa piirrettiin pitkälti käsin. 2. ja 3. lipastot vuodelta 1954, suunnittelija Pirkko Stenroos, valmistaja Muurame Oy. Ensimmäisen virallisen Muurame-kalusteen, 2. laatikoston, Pirkko Stenroos suunnitteli oman perheensä tarpeeseen. Stenroos piirsi laatikoston lastensa sänkyjen väliin hillitsemään tyynysotaa ja iltasatukirjojen säilyttämistä varten. Hän päätti jättää lipaston vetimet pois, sillä niihin saattaisivat lapset tarttua vaatteistaan juostessaan. Kalusteen ilmeestä tuli ilman vetimiä rauhallisempi. Ajatus laatikoston korkeampaan versioon, 3, syntyi Stenroosin lasten toiveesta. Lapset halusivat katsella kotinsa ikkunoista alhaalla kadulla kulkevaa aura-autoa, mutta eivät yltäneet ikkunoihin. Muuramen design-klassikoksi muodostuneet 2. ja 3. ovat olleet tuotannossa vuodesta 1954 lähtien. Ne ovat sen jälkeen saaneet jatkoa ja lukuisia täydentäviä osia, jotka muuntuvat ja kasvavat asunnon ja perheen mukaan.
Easy vuodetuoli vuodelta 1970, suunnittelija Ahti Taskinen, valmistaja Myrskylä Oy. Easy vuodetuolin idea lähti tavallisesta vaahtomuovipatjasta. Tavoitteena oli suunnitella pieniin tiloihin sopiva nojatuoli tai palasohva, josta tarvittaessa saisi varavuoteen ilman hankalia mekanismeja. Muotoilutyöhön haastetta toi juuri idean yksinkertaisuus. Taskinen luonnosteli vuodetuoli-ideaan useita ratkaisuja pidemmän aikaa. Lopulta hän esitteli työpiirroksia Myrskylä Oyn toimitusjohtajalle, joka suostui prototyypin rakentamiseen. Vuodetuoliin liittyvät suunnitteluongelmat alkoivat ratketa, kun tuoliin kehitettiin runko taivutetusta vanerista. Easy vuodetuolia on Myrskylän lisäksi valmistanut useampi yritys ajan saatossa, ja sitä on varjoitu jonkin verran muun muassa putkirunkoiseksi malliksi. Easy vuodetuolin etuna on ollut se, ettei se näytä tekniseltä ja tuolin saa helposti avattua vuoteeksi ja palautettua takaisin tuoliksi. Wave-polkupyörä vuodelta 2004. Suunnittelija Kai Salo, valmistaja Tunturi Oy. Tunturi Oy valmisti Wave-polkupyörää vuosina 2004-2005. Waven modernilla ja ennakkoluulottomalla designilla haluttiin romuttaa vanhanaikaiset käsitykset taajamakäyttöön suunnitellun polkupyörän ulkonäöstä ja rakenteesta. Polkupyörän akseliväli ei poikennut perinteisestä ja ylimääräistä tukevuutta toivat pienet 12 tuuman pyörät, jotka siirsivät painopisteen totuttua alemmaksi. Polkupyörä oli näin varsin vakaa ja mukava ajettava. Ajomukavuuden lisäksi erityishuomiota pyörän suunnittelussa kiinnitettiin turvallisuuteen ja monikäyttöisyyteen. Wave-pyörästä oli suunnitteilla myös kolmipyöräinen malli sekä sähköavusteinen e-malli. Ketterää ja edullista käyttöpyörää markkinoitiin erityisesti opiskelijoille ja koululaisille, mutta sillä haluttiin tavoittaa myös ikääntyvää väestöä. Vesikelkka ja mahakelkka vuodelta 1996, suunnittelija Heikki Heimala. Heikki Heimala työskenteli vuosina 1995-1997 tutkijana Taideteollisen korkeakoulun ja Tekesin yhteisessä puulaaseritutkimusprojektissa. Tutkimuksen tavoitteena oli selvittää mahdollisuuksia leikata puuta laaserin avulla. Tämän projektin yhteydessä Heimala suunnitteli vesi- ja mahakelkkamallit, jotka leikattiin puuviilusta laaserin avulla. Kelkkoja valmistui projektin yhteydessä muutamia kappaleita, ja ne ovat olleet Heimalan sukulaislasten aktiivisessa käytössä. Heimala tarjosi kelkkamallejaan myös suomalaisille potkukelkkoja valmistavalle yritykselle, mutta ne eivät koskaan päätyneet sarjatuotantoon saakka. Kostulimalliston Jakku ja Toppi vuodelta 1998, suunnittelija Kirsti Maunula, valmistaja Etelä-Karjalan käsi- ja taideteollisuus ry. Kostulimallisto esiteltiin ensimmäisen kerran Etelä-Karjalan käsi- ja taideteollisuus ry:n 90-vuotisjuhlassa maaliskuussa 1998. Vaatemallisto suunnattiin aikuiselle naiselle, joka arvostaa klassista ja kestävää suunnittelua, luonnonmateriaaleja ja kotimaista työtä. Mallistoon haettiin vaikutteita karjalaisesta pukuperinteestä, mutta vanhoja teemoja hyödynnettiin uudella tavalla. Karjalainen perinne näkyy erityisesti kostulijakussa, joka on mukaelma vanhasta karjalaisnaisten kesätakista. Jakun lisäksi mallistoon kuuluivat hihaton toppi, tunika, pitsihelmainen pusero, pitkät housut, hame sekä 2 esiliinaa ja 2 huivia. Kaikki kostulimalliston vaatteet olivat korostetun ajattomia ja pelkistettyjä ja osat yhdistettävissä toisiinsa. Materiaaliksi valikoitui paksu raakasilkki, sillä mallistosta haluttiin mahdollisimman monikäyttöinen.